Miten minimalistilla voi olla tavaraa, mitä voi vielä karsia? Ja miten minimalisti voi ylipäätään karsia enää? Koska jos miettii, että tai puhutaan, että kun minimalistiksi ryhdytään, niin sitten karsitaan ja sitten eletään loppuelämä minimalistisesti. Mutta ainakaan omalla kohdalla se ei ole käynyt näin. Mulla löytyy joka kuukausi jotain karsimista ja mä teenkin pientä karsimista aina kuukauden välein. Mutta nyt mulla on tämmönen muutaman askeleen minimalistihaaste minimalistille. Eli käydään läpi, mitä kaikkea mulla on ja tarviiks mä oikeesti näitä, koska mä tiedän, että mä oon muutamassa vuodessa haalinnut taas vähän asioita, mitä mä en oikeesti enää edes tarvi. Ja nyt pitää miettiä, mitä mä oikeesti tarvitsen, haluan ja rakastan. Ja ne pidetään ja loput saa lähteä menee. Mä oon kuullut jutun, että jos tavara on sen arvoinen, että sen pystyy ostamaan 20 minuutissa alle 20, niin sen voi pistää pois. Tää on vähän nyt siinä ja siinä, että miten tästä ajatellaan, mutta mä en ehkä itse ajattelisi näin, koska silloinhan se kuormittaa vaan sitä taloutta sekä kuitenkin ympäristöäkin, jos sä joudut sen aina ostamaan sitten takaisin, jos sä oot sen just antanut pois. Käydään ensimmäisen jutun kimppuun, joka on vaatekaappi, mikä on mulla jo valmiiksi hyvin minimalistinen, mutta mä uskon, että sieltä löytyy taas jotain, mitä voi laittaa jatkoon, eli pois jollekin muulle. Tässä on nyt sit mun kaikki niin sanotut sisävaatteet. Eli pyjamat, hupparit ja villapaidat, villapäkit, pitkähihaset, tässä vaiheessa vaan treeni, koska mulla ei muita pitkähihasia, teepaidat, topit, housut. Ja sit yksi tämmönen tunnesidoksissa oleva teepaita, mitä en oo käyttänyt kun yhden kerran Instagram-kuvassa. Tällä on paljon paljon tunnearvoa. Eli mä tosi harvoin pidän mitään tunnearvon takia, mutta tää teepaita kuuluu niihin. En mä tiedä mitä mä sille teen, koska en mä sitä kuitenkaan halua käyttää, koska mä en halua pestä sitä. Mut en mä halua sitä poiskaan laittaa. Mutta nämä muut, olisiko näissä mahdollisuutta vähäsen karsi? Tarviiko kaikkea näitä? Niin se katsotaan nyt. Jos sua kiinnostaa tehdä tällainen samanlainen vaateoperaatio, niin mulla on sulle kaksi vinkkiä. Vinkki ykkönen on se, että jos on mahdollisuutta, niin pese kaikki sun vaatteet ennen kuin alat tähän hommaan. Tai sitten, mä en nyt ehtinyt pestä kaikkia vaatteita, niin mulla on ne likaset tuossa nyt sitten eriteltynä. Ja totta kai mulla on päällä siis housut ja paita, mitkä voi laskea mukaan tuohon sitten, että paljon mulla on. Ja toinen vinkki on se, että jos oot Pinterestin rakastaja, tykkäät Pinterestistä, niin luo sinne itelles tulevaksi vuodeksi kansio, mihin sä keräät tyyliä, mitä sä haluaisit nähdä itses päällä. Jolloin sit kun sä meet ostamaan niitä vaatteita tai mietit sun vaatekaappia uudestaan, niin pidät sitä niin kuin tukena siinä. Ja mähän ostan melkein 90% vaatteeni Kirpputorilta, jolloin tällainen Pinterest board kansio taulu tulee hyväksi ideaksi, koska sinne mä myös laitan sitten sellaisia, mitä mä etsin Kirpputorilta. Esimerkiksi nyt kesäksi mä haluaisin nahkasandaalit, niin se on yksi semmoinen. Ja tosiaan tästä vaatekasastahan nyt sit puuttuu alusvaatteet, sukat, kesävaatteet, ulkovaatteet ja kengät ja asusteet muutenkin. Niin ne on sitten, niitä ei ole laskettu tähän. Mutta nyt mennään laskemaan ne vaatteet. Ja tässä on 5 kappaletta
vaatteita, mitkä lähtee kierputorille tai kierrätyskeskukseen. Ja sitten ne, mitkä jäi. Ne löytyy tästä. Toisin sanoen 5 kappaletta vaatteita lähti ja tasan 30 jäi. Se on minimalistiselta ihmiseltä paljon mun mielestä toi, että saadaan vielä yhden käden verran niin kun tavaroit pois. Et toki tässä olisi voinut miettiä jotain vaatteita, mitä olisi voinut laittaa myös pois, koska mä en välttämättä käytä. Mutta jos mä oon käyttänyt niitä viimeisen puolen vuoden aikana, niin silloin mun mielestä niissä on potentiaalia vielä pitää. Ja tässä kun mä nyt katson näitä tässä mun sängyllä, niin ei näitä nyt ihan hirveästi ole. Mulla on 2 urheilutrikoot, 2 tommoset päivittäisessä käytössä olevat trikoot, 1 kollarit, 1 musta toppi, ihan semmoinen peruskäyttö, 1, 2, 3, 4 ja sitten 5, niin 5 T-paitaa, joista 1 lähtee korjaukseen. Mulla ei ole ompelukonetta, niin mun äiti saa korjaa ton helman. Urheilu T-paitoja oli 1 ja toppeja 1, 2, 3, 4. 1 pitkähihanen ja 1 tommonen verkkatakki. Pyjamasettejä 2, eli 1 shortsit, 1 pitkät housut. 3 pyjamateepaitaa ja 1 pitkähihanen pyjamapaita. Siinäkin voisi ehkä vähän sen pinnistää, mutta kun ne on kaikki käytös koko ajan. Villapaitoja jäi 1 kappale, villatakkeja 1 kappale, huppareita 2 ja fleece-paitoja 1. Ja siinä oli mun vaatteet. Nyt mä laitan ne kaappiin ja sit mä näytän, että miten ne mahtuu tonne mun kaappiin ja miten mä säilytän mun vaatteita. Ja täältä löytyy mun vaatteet. Elikkä tällainen kaappi, missä on mun sisätreenikengät ja reppu, tommonen meidän retkireppu. Sitten mun lihasvasara. Täällä on peittoja ja tyynyi. Sitten on meidän perheen lakanat. Kaikki tässä. Yksinäiset sukat. Tää pitäisi käydä läpi, koska täällä on kyllä nyt parejakin löytyy jo varmasti. Mut tää on semmonen, mitä mä suosittelen kaikille. Parittomien sukkien kori. Niin me tehdään niin, että jos mä en löydä kuivauksesta pareja, niin ne menee tänne. Ja sitten jossain välissä joku lapsista, se on niitten homma, sitten kotityönä parittaa, tai siis laittaa ne pareihin. Ja sitten jos siellä on kauan ollut ilman paria, niin sitten se lentää kierrätykseen. Sitten mun miehen ja mun käytössä olevat ulkotakit, mitä ei nyt sitten niinku käytä päivittäin. Kun tää on tää Suomen keli, tällainen ei tiedä koskaan lämmin, koska kylmä, niin täällä on nyt siis semmosia, mitä käytetään, jos tulee vähän lämpösempi talvikeli tai kun kevät tulee. Kevättakkeja osa on varastossa myös, että ne ei ole kaikki tässä. Ja niin kuin huomaa, niin tästä on 1 takki mun, loput miehen. Hän rakastaa erilaisia takkeja. Ja niin kuin ollaan puhuttu, hän on maksimalisti ja minä olen minimalisti. Täällä on myös hänen oma viimeisin hankinta, eli pelipaita ja farkut. Nämä on sadetakkiin lukuun ottamatta siis miehen. Sitten on tää mun Sensu Mensu TikTakin teepaita roikkuu siellä. Voi olla, että mahdollisesti lähtee varastoon roikkumaan. En ymmärrä, miksi se pitäisi roikkua täällä, mutta sen näkee sitten. Tässä on mun vaatteet. Tämmönen, olisiko tää Ikeasta vai Tokmannilta hommattu tämmönen korisysteemi. Täällä on mun villapaita ja villatakki. Hupparit, verkkatakki ja fleece. Ja se valkoinen huppari meni pesuun. Ja täällä on mun teepaidat.
ja topit, siis treenitopit, treenihousut ja mun muuten jokapäiväisessä käytössä olevat housut. Pyjamat, sukat, alusvaatteet ja treenihanskat, treenisukat ja tramppasukat. Ja pohjalla on meidän painot. Sitten multa on kysytty, että miten mä pärjään noin vähällä vaatemäärällä. Puhtaasti sen takia, että mä en pese hirveän usein mun vaatteita. Mä en vaihda päivittäin mun vaatteita. Voi olla, että mä menen 3 päivää samoilla housuilla ja paidalla riippuen, että onko ne likaset, vaatiiko ne pesuu, riittääkö pelkkää ilma. Siis raitisilma, parvekkeella roikkuminen, niin kuin esimerkiksi villatakki, mä en pese läheskään samaan aikaan muiden vaatteiden kanssa, koska se ei mene likaiseksi, enkä mä hikoile sen kanssa, niin siihen riittää se tuuletus. Ja mä pesen joka tapauksessa 2-3 kertaa viikossa pyykkiä, niin mä pesen ne alakerran pyykkituvalla, missä on isot koneet, mä saan kerralla pestyä 3 tunnin ajalla niin 3 koneellista, niin se on melkein koko meidän perheen muutaman päivän pyykit. Lapset käyttää enemmän vaatteita, niillä on enemmän vaatteita ja totta kai he myöskin kuluttavat ja kasvavat niistä. Mutta oma käytöskulutus on hyvin minimalistista, niin en näe syytä, miksi sitä pitäisi sen enempää olla niitä vaatteita. Mä pärjään tällä. Ja jos mä haluan uusia vaatteita, niin toki mä sellaisen ostan, jos mä näen, että sille on käyttöä ja mä tykkään siitä vaatteesta. Et yleensä ostan käyttöön, en silleen, että heräteostoksena. Niin, mut näille mä oon pärjännyt. Ja tää mun mielestä helpottaa taas arkea, kun mä tiedän mitä mulla on. Kaikki sopii keskenään, eikä tarvi plärää niitä vaateröykkiöitä niin paljon katsoessaan, että mitä puki saa mulla päälle. Mä toivon, että sä tykkäsit tästä videosta. Tää oli nyt sitten päivä 1. Ja huomenna tullaan uuden videon kanssa ja katsotaan, että mitä lähdetään järjestämään seuraavaksi. Nähdään huomenna uuden videon parissa. Moikka!